Lehto, olkaa hyvä. No niin, tervetuloa Jussi Halla-aho tähän ISN vaalimessuille ja vaaligrilliin. Kiitoksia. Meillä on tässä 15 minuuttia aikaa, joten mikrofoni varmaan. Otetaan toimiva mikrofoni. Hyvin alkaa. No niin, perussuomalaiset on puolue, joka antaa piut-paut ilmastonmuutokselle ja ilmastohössötykselle. Ja vihreät taas kovasti ilmastonmuutoksen puolesta puhuvat ja taistelevat sitä vastaan. Vihreät ajaa taksilla, te ajatte polkupyörällä aina. Miten onko tämä uskottavaa politiikkaa? No nyt kun otit tämän esille, niin voinkin korostaa sitä, että perussuomalaisia erottaa vihreistä ja monista muista puolueista se, että meidän mielestämme keinojen ja tavoitteiden pitää olla sopusoinnussa keskenään. Me emme pidä ilmastonmuutosta mitättömänä kysymyksenä. Meidän mielestämme se on asia, johon pitää puuttua, mutta ilmastonmuutosta ei hillitä eikä siihen puututa identiteettipolitiikalla tai poseerauksella tai sillä, että kiipeillään eduskunnan tolppia pitkin, vaan konkreettisilla elämäntapavalinnoilla. Maahanmuutto on se, mikä erottaa perussuomalaiset kaikista muista puolueista, suhtautuminen maahanmuuttoon. Ja jos näitä teidän vaaliohjelmia tuossa olen lukenut, niin jos lähdetään purkamaan sitä, minkälaista retoriikkaa käytätte, puhutaan tässä nyt pala palalta, sanotte, että mitä enemmän maahanmuuttoa, sitä mahdottomammaksi käy ylläpitää hyvää sosiaaliturvaa, hyvää työehtoja ja hyvää palkkakehitystä. Millä lailla maahanmuutto on vaikuttanut sosiaaliturvaan? Sosiaaliturvan, siis meidän mahdollisuutemme ylläpitää hyvää sosiaaliturvajärjestelmää riippuu julkisen talouden rahoituspohjasta. Meillä työikäiset ikäluokat kutistuvat kaiken aikaa, eli yhä pienempi osa väestöstä rahoittaa meidän hyvinvointijärjestelmäämme. Jos samaan aikaan saajapuoli kasvaa kaiken aikaa, paitsi väestön ikääntymisen vuoksi myös siksi, että meille muodostuu tänne työelämän ulkopuolella oleva maahanmuuttajaväestö, niin silloin tämä muodostaa matemaattisesti täysin mahdottoman yhtälön. No millä lailla maahanmuutto on vaikuttanut suomalaisten työehtoihin? No maahanmuutto vaikuttaa suomalaisten työehtoihin tietysti sitä enemmän, mitä enemmän tänne tuodaan EU-etämaiden ulkopuolelta halpatyövoimaa. Lähes kaikki muut puolueet vaativat, että ulkomaisen työvoiman saatavuusharkinnasta pitää luopua seuraavalla kaudella. Juhlapuheissa puhutaan huippuosaajien houkuttelemisesta, mutta tosiasia on se, että huippuosaajat pääsevät tänne jo nyt ilman minkäänlaista lupamenettelyä, siis nimenomaan EU-alueen sisältä ja myös EU-alueen ulkopuolelta erittäin helposti. Saatavuusharkinta koskee vähän koulutettua tai kouluttamatonta halpatyövoimaa kolmansista maista. Ja mitä enemmän täällä on ylitarjontaa suorittavan työn sektorilla työvoimasta, niin sitä heikommat neuvotteluasemat tietenkin työntekijöillä on. Siis palkkataso halutaan alas halvalla työvoimalla. Eikö työehtosopimuksia noudateta, eikä siellä erikseen tarvitse palkoista neuvotella, kun liitot keskenään? No jos otetaan vaikka tämä hoiva-ala. Meillä puhutaan paljon, eräät puhuvat siitä, että pitää tuoda Filippiineiltä hoitajia, koska he tekevät kuulemma hyvällä moraalilla tätä työtä, toisin kuin suomalaiset hoitajat. Meillä lähtee koulutettua hoiva-alan henkilöstöä tällä hetkellä muille aloille töihin tai ulkomaille parempien palkkojen perässä, koska työ on liian pienestä hoitajamitoituksesta johtuen erittäin kuormittavaa ja palkkataso on sellainen, että sillä ei tule kunnolla Suomessa toimeen. Sen sijaan jostain kehitysmaasta saadaan rekrytoitua millä tahansa palkalla ja millä tahansa ehdoilla tänne työvoimaa, koska näiden ihmisten ensisijainen tavoite on päästä korkeamman elintason piiriin, esimerkiksi Suomeen. Puhutte myös vaaliohjelmassa, suora lainaus, maahanmuutosta eniten kärsivät huono-osaiset suomalaiset. Mitä tämä tarkoittaa? Eikö millä lailla maahanmuutto erityisesti koskettaa huono-osaisia suomalaisia toisella tavalla kuin minua tai sinua? Hyväosaisella ihmisellä, kuten sinulla ja minulla, on mahdollisuus ostaa itsemme vapaaksi huonon maahanmuuton seurauksista. Siis se, että meillä on jatkuvasti kasvava työelämän ulkopuolella oleva
ja tulonsiirrolla elävä maahanmuuttajaväestö Helsingissä tarkoittaa tietysti sitä, että meillä kohdistuu hirvittävä kuormitus kohtuuhintaiseen asuntotuotantoon. Tämä tarkoittaa sitä, että ihmisen, jolla on työpaikka ja joka joutuu itse maksamaan asumisensa, hänellä on yhä suurempia vaikeuksia löytää kohtuuhintaista asuntoa Helsingistä. No sitten asuinalueet eriytyvät, kun niillä asuu paljon syrjäytyneitä maahanmuuttajia. Koulut eriytyvät ja gettoutuvat ja käynnistyy tällainen hyvin toimeen tulevan väestön poismuutto näiltä alueilta. Ja totta kai tästä kärsii ensimmäisenä se porukka, ne suomalaiset, joilla ei ole varaa valita omaa asuinpaikkaansa ja lastensa koulua. No tähän maahanmuuton suhteuttamiseen puhutte massamaahanmuutosta. Tästä varmaan puhutaan silloin turvapaikanhakijoista. Tuossa katsoin tänne tullessani viimeisen 12 kuukauden aikana, niin kuinka paljon turvapaikanhakijoita Suomeen on tullut? Suomeen on tullut tänä vuonna varsin vähän turvapaikanhakijoita täysin riippumatta Suomen omista tekemisistä, koska useimmat Euroopan maat kykenivät viimeisten vuosien aikana tekemään sen, mitä Suomi ei uskaltanut tehdä 2015, eli valvomaan omia rajojaan. Suomi on viimeinen maa, kun Välimereltä katsotaan. Tietysti tänne pääsee vähemmän ihmisiä, kun kaikki muut maat ovat keskeyttäneet tämän liikenteen, mutta jos sinä olet lukenut tämän päivän lehtiä, niin huomaat, että ennustetaan, että 15 vuoden kuluttua Helsingissä joka kolmas alle 20 on vieraskielinen. Ja meillä kasvaa nopeimmin nimenomaan Lähi-idästä ja Afrikasta tullut väestö. Miten voidaan samaan aikaan sanoa, että meille tulee erittäin vähän maahanmuuttajia, jos Helsingin asukkaista 15 vuoden kuluttua joka kolmas alle 20 on ulkomaalainen? No millä Halla-aho selittää sen, että turvapaikanhakijoita tulee vuodessa 4000, josta on uusintahakemuksia 1700. Tämä ei kovin massamittaista maahanmuuttoa ole. Tämä on vähän verrattuna siihen, että meille tuli 30 000 ihmistä yhden vuoden aikana, mutta ei tämä ole se vertailukohta, johon pitää verrata. Meille tulee joka vuosi useita tuhansia ihmisiä kolmannesta maailmasta. Näiden ihmisten työllistymisennuste on äärimmäisen heikko. Suurin osa heistä viettää koko elämänsä täällä tulonsiirtojen varassa. Ja sieltä toisesta päästä ei lähde ihmisiä takaisin. Siis pakolaisuuden ja turvapaikanhan pitäisi olla väliaikainen ilmiö. Ihmisten pitäisi lähteä kotimaahansa, kun olot muuttuvat siellä, mutta näin ei käytännössä tapahdu koskaan. Eli meille tulee joka ainoa vuosi lähinnä pääkaupunkiseudun kuntiin 2000 ihmistä lisää, joiden asumisen ja elämisen maksaa veronmaksaja. Jos ajatellaan jotain ihan konkreettisia lukuja. Meillä on Suomen Perusta-ajatuspaja tehnyt paljon erittäin laadukasta tutkimusta viimeisten vuosien aikana maahanmuuton kustannuksista. Keskimääräinen työikäinen Somaliasta tai Irakista muuttanut henkilö aiheuttaa veronmaksajalle vuodessa noin 14 000 euron nettokustannuksen. Tarkoittaa siis sitä, että kun ynnätään henkilön maksamat verot ja sitten vähennetään siitä hänen vastaanottamansa tulonsiirrot ja verorahoilla rahoitetut palvelut. Nettovaikutus on 10 ja 15 000 euron välillä vuodessa per henkilö, joka ainoa vuosi. Aika monen hitsarin, aika monen sairaanhoitajan koko vuotuinen veropotti menee yhden tänne tulevan maahanmuuttajan elättämiseen. Tiedättekö, kuinka paljon niitä viime vuonna niitä irakilaisia tai somaleja tuli turvapaikanhakijoita? Niitä, jos sanon, niin 1500 yhteensä Irakista ja Somaliasta noin. Niin, kuten sanoin, tämä on kumuloituva eli kasautuva ongelma, koska toisesta päästä ihmisiä ei poistu lainkaan. 1000 ihmistä tai 2000 ihmistä voi kuulostaa vähältä, varsinkin jos sitä verrataan parin vuoden takaiseen 30 000 henkilöön. Mutta jos rupeat miettimään, että pitää järjestää joka vuosi asunto, majoitus, koulutus 2000 ihmiselle, jotka eivät lainkaan kontribuoi siihen yhteiseen kassaan, niin se on aika paljon. No tässä sanotte ohjelmassanne, että suomalaiset ensin ja olette tiukan talouslinjan puolue, ei lisää lainaa. Julkista sektoria on karsittava. Mistään en kyllä löytänyt ohjelmasta, että mistä olisi karsittu tai että sanotte, että olisi... Voin kertoa sen ihan tuolta pikaa. Mutta että olisi vähäosaisille vanhuksille ja lapsiperheille näin. Mutta otetaan tämmöinen kysymys, koska maahanmuuttajat näette ne mörkönä
niin onko Suomessa sosiaalipummeja ja työn vieraksuja? Kyllä, ihan varmasti on ihmisiä, jotka jättävät sen takia menemättä töihin, että on muitakin vaihtoehtoja, mutta uskoisin kyllä, että suurin syy haluttomuuteen ottaa työpaikkoja vastaan on se, että korkeiden asumiskustannusten, korkean verotuksen vuoksi palkkataso, varsinkin matalapalkka-aloilla, ei pysty kilpailemaan sosiaaliturvan kanssa. No kuinka monen sairaanhoitajan palkka menee, jos meni irakilaisten tai somalialaisten elättämiseen, niin kuinka monen sairaanhoitajan palkka menee sitten tämmöisen työnvieraksujan elättämiseen? Tämä on tismalleen yhtä mielekäs argumentti kuin se, että miksi pitäisi puhua ulkomaalaisista rikollisista, kun meillä on Suomessa suomalaisiakin rikollisia. Jos ajatellaan jotain vertailukohtaa, niin ajatellaan, että meillä on vene, jonka pohjassa on reikä. Ratkeaako ongelma se, että porataan siihen lisää reikiä? Ei. No, tässä aika alkaa käydä vähin. Kysytään yksi kysymys talouspolitiikasta, kun se on samalla lailla, sanotaanko, hieman hankalasti hahmottuva. Käytätte termiä, että lainaan taas vaaliohjelmaa. Oleellista on painottaa perusasioihin panostamista ja eräänlaista terveen järjen talouspolitiikkaa. Niin voisitteko muutamalla lauseella kiteyttää, että mikä on se terveen järjen talouspolitiikka? No, terveen järjen talouspolitiikka on se, että kun meillä on työssäkäyviä ja työttömiä ihmisiä, niin tätä ongelmaa ei pidä yrittää ratkaista lääkitsemällä jatkuvasti työttömyyden oireita, vaan pyrkimällä harjoittamaan esimerkiksi sellaista yrityspolitiikkaa, sellaista ilmastopolitiikkaa, sellaista veropolitiikkaa, että yrityksillä ja esimerkiksi vientiteollisuudella on hyvät edellytykset toimia Suomessa, jolloin ne pystyvät työllistämään lisää ihmisiä, jolloin tarvitaan vähemmän verorahoja niille työttömille maksettaviin tulonsiirtoihin. Että saadaan positiivinen kierre käyntiin taloudessa, eikä niin päin, että keskitytään ainoastaan tulonsiirtoihin, jolloin joudutaan verottamaan työtä ja yrittämistä aina ankarammin, jolloin meillä on aina vaan enemmän työttömiä. Sitten kysyn sotesta, että ratkeako se tällä teidän keinolla, että sairastunut ihminen pääsee lääkäriin, kun ei tarvi jonottaa palveluintegraatiota kielitaidottoman lääkärin katseen alla ja vanhuksille vaan annetaan vaan hoitokodeissa kunnon ruokaa, tarjotaan kunniallinen loppuelämä ja vammaiset eivät ole myytävänä vähiten tarjoavalle firmalle. Niin, tässäkin palataan taas siihen julkiseen talouteen ja sen rahoituspohjaan. Eivät kunnat tai yksityiset palveluntuottajat tarjoa ilkeyttään huonoa palvelua. Ongelmat vanhusten hoivassa tai varhaiskasvatuksessa tai millä tahansa sote-sektorilla johtuvat siitä, että kunnilla ja kuntayhtymillä, jotka ovat vastuussa näiden palvelujen järjestämisestä, on liian vähän rahaa niiden järjestämiseen. Ja lisäksi yksityiset yritykset oman logiikkansa mukaisesti pyrkivät tekemään ennen kaikkea voittoa omille omistajilleen. Ja se voitto tehdään tuottamalla palvelu niin halvalla kuin mahdollista ja rahastamalla kuntaa niin paljon kuin mahdollista. Meillä on leikattu viime hallituskaudella satoja miljoonia euroja kunnille maksettavia valtionosuuksia. Ei kukaan varmaan kuvitellut silloin, että nämä leikkaukset eivät näkyisi kuntien kyvyssä järjestää niitä palveluja kuntalaisille. Siihenhän ne rahat on tarkoitettu. Eli meidän pitää saada julkinen talous kuntoon, meillä pitää saada kunnille ja kuntayhtymille riittävästi rahaa, jotta niillä on varaa tuottaa ne tarvittavat palvelut tai ostaa ne yksityisiltä. Meillä on vielä rapiat minuutti aikaa, niin kysytään kysymykset. Sinisiin loikannut Jussi Niinistö, onko hänelle, toivotatteko hänet tervetulleeksi perussuomalaisiin, jos ovelle tulee kolkuttamaan? Sanon tämän tässä nyt ihan selvästi puolueen puolesta ja eduskuntaryhmän puolesta. Sinisten listalla eduskuntaan pyrkinyt tai päässyt henkilö ei pääse seuraavalla kaudella perussuomalaisten eduskuntaryhmään. Elikkä Jussi Niinistö ei ikinä ole tervetullut takaisin perussuomalaisiin? Ainakaan ensi kaudella, jos hänet on valittu sinisten listalta eduskuntaan, niin hän ei ole tervetullut perussuomalaisten eduskuntaryhmään. Piste. Sitten kysyisin vielä hallituksesta. Todennäköistä on se, että vaikka jonkinnäköinen vaalivoitto voisi tulla jakaantumisen jälkeen ja kohtuullisen hyvä vaalitulos perussuomalaisille, niin kuinka tosissanne teette itse töitä, että olisitte hallituskelpoinen?
No, me teemme tosissamme työtä sen eteen, että me emme toistaisi vuonna 2015 tehtyjä virheitä. Me olemme käyttäneet viimeiset 2 vuotta puolueen linjan määrittelyyn, puolueen ydinkysymysten määrittelyyn. Miksi me olemme politiikassa? Mikä on meidän tarjoamamme vaihtoehto? Meillä on tietyt kynnyskysymykset. Me emme lähde hallitukseen, joka ei sitoudu tekemään järkevämpää maahanmuuttopolitiikkaa. Me emme lähde hallitukseen, jonka mielestä Suomen pitää ilmastotalkoissa tehdä myös muiden maiden osuus. Nämä ovat meille tärkeitä suuntia, niissä pitää lähteä oikeaan suuntaan. Jos me emme pysty hallituksessa edistämään itsellemme ja äänestäjillemme tärkeitä asioita, niin ei tietenkään meidän kannata sinne mennä. Kiitoksia. 15 minuuttia meni ja 15 sekuntia päälle. Eli kiitoksia Jussi Halla-aho, ja Halla-aho tuossa jo paalutti, että sellaiseen hallitukseen ei mennä, joka ei tiukenna maahanmuuttopolitiikkaa ja semmoinen pitää olla hallitus, jossa ei ilmastohömpötystä ole. Kiitoksia haastattelusta. Kiitos paljon kaikille. Kiitos puheenjohtaja Halla-aho ja toimittaja Lehto. Niin se aika rientää. On aika viimeisen paneelimme, joka kysyy provosoiden köyhät kyykkyyn, mihin Suomella on enää varaa. Lauteille vihreiden Touko Aalto, Vasemmistoliiton Paavo Arhinmäki ja kokoomuksen Juhana Vartiainen. Tervetuloa. Ja keskustelua vetää Ilta-Sanomien politiikan toimittaja Olli Varis. Tervehdys. Morjes.